Tästä kuvasta on hyvä aloittaa tämä Matinkylän runo ja kuva muistelus. Tämä kuva on Matinkylän niittyjen kohdalta siitä aivan terveysaseman takaa asuntoloitten luota. Kuva on otettu vuonna 1970. Ja aloitan tämän runon muisteluksen runolla Yhteinen kauha. Siellä juotiin ja tupakkaa poltettiin. Siellä tuotiin, jos jotain tarvittiin, tänne kaupungin likaisille kaduille, menneen ajan viljaville pelloille. Ne pellot poistuivat paikoiltaan, kun uskoivat, että jotain muuta tarvitaan. Tuli kivetys ja kivitalot korkeat, meni viljat sekä pellot niin ihanat. Edelleenkin täällä juolaan ja tupakkaa poltetaan. Maalta saadaan, kun nälkää torjutaan. Vilja kasvaa ja sikoja ruokitaan. Saadun rasvaa, joka ehkä lihottaa. Äänet kaikaa ja on niin vilkasta. Se luo taikaa, kun vatsa saa kirkasta. Kaupungin kivetys ja maaseudun rauha on yhteinen lähetys ja yhteinen kauha. Kuvitus ja runous jatkuvat seuraavassa runossa, jonka nimi on Matinkylän pellot.